Olli Kinnunen tänään 9-4 tappio Tepsiä vastaan, niin mikä oli kapteenin näkökulma, että mikä meni pieleen ottelussa tänään? No ihan hyvä alku mun mielestä silleen, että oltiin siinä sille hereillä, tehtiin paikoista maalit, mitä kaveri antoi siinä meille, mutta en tiedä, ei ihan pysty sitten vastaamaan tuossa niin kaverin tuohon tempoon. Kaveri on ollut todella hyvä tässä alkukaudella ja puolustaa tosi tiiviisti ja tekee kyllä sitten hyökkäyspäässäkin aika paljon tuhoja, että olisi pitänyt siinä 5-5 pelissä saada paremmin niin peliä kontrolliin ja siinä luomaan itsekin paikkoja, että tuossa erikoistilanteella ihan hyvin sitten saatiin YV:llä ja tälleen näin siinä tehtyä myös sitten tuhoja, mutta ei ihan ihan tuo riitä tuo taso tuommoista huippujengiä vastaan, että pitäisi vähän paremmin pystyä vielä itse tuottaa paikkoja. Olsi oli päästänyt otteluun lähettäessä toisiksi niitä maaleja per ottelu F-liigassa ja tänäänkin 9 kertaa verkkoheilu Tuonosen selän takana, niin missä pitää parantaa, että Tuononen se ei tarvitsisi ihan joka vaihdon jälkeen poimia palloa oman maalin takaa? No joo, kyllähän tuo on ihan niin kuin ollaan huomioitu tuo itsekin joukkueen, että nyt on vähän kolissut omissa, että ehkä niitä semmoisia ilmaisia maaleja niin sanotusti tulee kaverille liikaa tällä hetkellä ja sitten tosiaan myös tuo, että kaverit on noin tyhjiä aika paljon noissa, kun ollaan yritetty sitten ilman veskaa tulla takaa, että puolustuspäätä pitää saada tiiviimmäksi, sehän kai se on, että en tiedä mitä siinä sen verran, enempää salaisuuksia on, että puolustetaan vaan paremmin. Siihen, ja nyt on huomioitu treeneissä ja mä uskon, että se tulee parantumaan tässä, että tänäänkin ihan ok, mutta kaveri kyllä pystyi sen verran vaarallisesti tekemään noita paikkoja tässä käännöistä varsinkin, että tuli sitten poliisi omissa. Huomenna vastassa LASBI, niin mitä asioita pitää huomisessa ottelussa painottaa, että tulos on erilainen kuin tänään? No kyllä varmasti huomenna ehkä vähän sille eri tuo pelin kuvaa, että ehkä ollaan enemmän pallolla ja saadaan sitä kautta hallittua sitä peliä, että pitää siellä pystyä itse luomaan tosiaan tuossa 5-5 pelissä paremmin paikkoja ihan niin kuin hitaista hyökkäyksistä. Se on varmaan semmoinen, mihin huomenna pitää keskittyä. Että, ja tosiaan oman pään kautta myös, ettei voisi sitä unohtaa. No, kiitoksia. Kiitos. Miku Kailijalla tänään 9-4 voitto Olssiin vastaan vieraissa. Oliko millainen ottelu teikäläisen näkökulmasta? Löysä, kehno startti. Pysyttiin kuitenkin mukana ja Simi hyvin siinä pelissä mukana, mutta huono alku keskivaiheella vähän niin ja näin, ja Olssi pysyi kyllä aivan tuossa mukana, mutta pelien lopuista tässä alkukaudella ollaan oltu aika hyvin, ja tänään sitten niin rutiini riitti voittoon. Tosiaan kahden jälkeen oli aika tasainen 5-4 teille, niin mikä oli kolmannessa erässä saaneet, muutitteko jotain, että saitte vielä kuudennen vaihteen löytymään sieltä Tepsin puolelta? No kyllä tuntui, että oli aika paljon vapaamatkustajia siinä ensimmäiset 40 minuuttia mukaan, että koettiin hiukan herätellä, että viisikoitten kanssa hommia ja sovitaan vähän, että miten sitä sählyä pelataan ja minne koitetaan palloa saada ja missä ukot silloin on, niin kyllä se helpottui tuohon kolmannen erään alkuun ja siinä ehkä ne pieni käännekohta oli, että otettiin siihen boksiin ja tehtiin sitä AV-maali, niin se oli aika iso siihen kohtaan. Meikäläisen laskujen mukaan teille nyt 9 maalia viimeisen 24 tunnin sisään henkilökohtaisesti, ne mikä on ollut salaisuus, että maali on alkanut syntyä näin kovalla tahdilla? En tiedä. Että ollut kiva pelata nyt ja ruuti on tosiaan ollut aika kuivaa. Ja en tiedä, mun tehtävä se on meidän ketjun se maalit tehdä. Ja kiva, että tulee meikäläiselle niitä mestoja, kun mä mielellään lapion niistä sisään. Ja niin kuin sanoin, ruuti on ollut kuivaa tässä näin viime aikoina ja maali on tullut jonkin verran, mutta tulee jatkossakin. Kiitoksia. Jep.